Jokainen sanoo nyt jonkun asian, mikä varmasti pitäisi tehdä. Mikä on semmoinen konkreettinen juttu, jonka eteenpäin meneminen auttaisi? Ja sitten vielä ehkä se kysymys, että kenenpä se pitäisikään tehdä? Kenelle me voitaisiin antaa semmoinen vähän niin kuin lahja, että laittakaapa toimeksi. Tehdäänkö me niin, että Samu sieltä aloittaisi? Tullaanko sieltä tänne päin? Okei, mä toivoisin, että koulutuksen järjestäjät kaikilla asteilla lisäisi mahdollisuutta jo opintojen aikana oppia niitä kieliä, joita tässä maassa käytetään, suomea ja ruotsia. Eli ulkomaalaisilla olisi helpompi integroitua Suomeen. Ja sitten toisaalta ehkä sinne työnantajien puolelle sellainen lahja, että kaikkien ei tarvitse osata sitä suomea niin täydellisesti, että se otettaisiin huomioon se muu osaaminen ja pystyttäisiin hyödyntämään sitä muuta kielitaitoa. Kristiina. Meidän rakkaalle kumppanille Invest in Finlandille musta olisi tosi kiva, jos siellä olisi ulkomaalaisia töissä. Nyt siellä on vaan suomalaisia. Ja musta tuntuu, että se investointien houkuttelu onnistuisi paremmin, jos siellä olisi joitain ulkomaalaisia, jotka puhuisi sinne omaan lähtömaahansa ja sanoisi, että tulkaa tänne näistä syistä. Ja sitten musta olisi kiva nähdä täällä Suomi-areenalla ensi vuonna joku ulkomaalaispikkuhabi, että olisi vaikka ulkomaisia yrityksiä ja ulkomaisia osaajia, mutta me oikeastaan voidaan Amchamina ottaa tästä pallo. Jaana. Kyllä mun mielestä nämä asiat edelleen kuitenkin kulminoituu ikävä kyllä tietyillä aloilla tähän kielitaitoon, ja me ei voida niin kuin muuttaa sitä, että suomen kieli ei ole maailman helpoin kieli, ja sitten joillakin aloilla niin sitä vaan täytyy osata niin kuin tämän turvallisuuden takia, mutta kyllä asenne on mun mielestäni kaikkein tärkein juttu, että niin työnantajille, niin niille työyhteisön jäsenille ja kaikille meille suomalaisille, että sellainen yhteisöllisyyden itse asiassa, mä toivoisin, että me saataisiin semmoinen yhteisöllisyys, että me oltaisiin valmiita hyväksymään ne maahanmuuttajat niihin omiin työyhteisöihimme ja auttamaan heitä parhaamme mukaan, että he selviytyvät niistä vaativista tehtävistään. Kuka tässä voisi olla sun mielestä edelläkävijä? Kenen nyt pitäisi erityisesti tarttua? Kenet voisit haastaa ikään kuin tähän? Tietysti esimerkin voimalla, mutta mielelläni aina heitän pallon työnantajille, että heillä on kuitenkin olemassa sellaiset mahdollisuudet niin kuin hoitaa näitä asioita ihan konkreettisesti. Matti. Mä antaisin lahjan tälle koko maakunnalle, missä me ollaan tänne Satakuntaan, että me toimijat, jotka täällä ollaan, niin lähdettäisiin näitä hyviä asioita viemään eteenpäin, mitä tässä on ollut niin työnantajat, meidän julkisen sektorin toimijat, että jos 2030, niin meitä olisi 340,000 enemmän työikäistä väestöä tässä maakunnassa. Täällä on valitettava sellainen alavire ja useimmat käyrät näyttää hiukan alaspäin, niin tämä olisi niin kuin yksi keino siihen, että tulisi sitä dynamiikkaa työnantajien, työnantajajärjestöjen ja meidän julkisen sektorin toimijoiden kautta. Leenalle viimeinen. Joo, kompleksinen kysymys. Ehkä heitän pallon kahteen suuntaan. Yhtäältä heittäisin opettajakoulutukseen ja siellä tietysti oppilaan ohjauksesta vastaaville henkilöille ottamaan ikään kuin omista asenteistaan vähän kiinni ja miettimään, miten ohjaa eri maista tulevia nuoria, monikulttuurisia nuoria hyvin monipuoliseen osaamispolkuun. Meillä on kuitenkin uhkana se, että siellä näkyy asenteita, ennakkoasenteita, että tietyn värinen ihminen ohjataan tietynlaiseen jatkokoulutukseen, ja tämä ei ole kenellekään hyvä, ei sille nuorelle eikä Suomelle. Toinen pointti, jos saa heittää vielä, niin liittyy tähän, me ollaan asiantuntijayhteiskunta, ja meidän asiantuntemusta pitäisi tämän yhteiskunnan asiantuntemusta paljon moniäänisemmin osata käyttää, ja mä heitän pallon koko median suuntaan, että käyttäkää sitä moninaista asiantuntemusta, jota Suomessa on, eikä vaan valkoisten, keski-ikäisten ja usein miesten asiantuntemusta. Tästä tuli juuri tutkimustietoa, että se asiantuntija-ääni, joka meillä kuuluu, ei vastaa enää Suomen kansaa.